vaan ja tervetuloa Kampasin luomutilalle tänne Carunaan, Sauvon kuntaan. Mun nimi on Jaana Liikkanen ja olen tämän tilan emäntä. Joo, ja mä olen Eero Liikkanen ja tämän tilan isäntä. Eli tervetuloa Kampasin luomutilalle. Kampasin luomutila sijaitsee Varsinais-Suomessa, Sauvon kunnassa. Ja meillä on täällä viljelyksessä vähän yli 100 hehtaaria. Ollaan pääasiassa viljatila, mutta meillä on myös erikoiskasvia, on varhaisperunaa, sipulia, mansikkaa ja muita marjoja myös viljelyksessä. Joo, ja oikeastaan se marjapuoli on tämän rouvan heiniä ja hän hoitaa sen. Ja muu porukka, ketä tekee töitä, niin hoitaa sen suuremman viljamäärän ja kaiken muun niin kuin peltoviljelyn. Ja me ollaan perhemaatila, voisi sanoa. Eli meillä työllistetään itsemme lisäksi sitten meidän toisiksi vanhin poika, joka tällä hetkellä vielä opiskelee Mustialassa. Ja ollaan siinä mielessä onnekkaita, että meillä on tiedossa myös tilalle jatkaja. Meillä on myös 3 muuta lasta, mutta jotka ovat sitten tehneet elämää ja uraa sitten muualla. Ja lisäksi sitten meillä on tässä, voi melkein sanoa kyllä vakituisesti myös apuna toi Eeron isä, joka täyttää jo 80 vuotta ensi syksynä. Ja kesällä, kun meillä on sesonki, perunan nostoa, marjojen poimintaa, niin meillä on sitten myös näitä niin sanottuja kausityöntekijöitä sitten vaihtelevasti 2-3, vähän riippuu vuodesta, mitä meillä on viljelyksessä. Joo, eli mä olen aloittanut viljelemisen vuonna 2000, että sukupolvenvaihdos on tehty silloin. Ja aluksi oltiin tavanomainen tila ja sitten Jaana on saanut mut ylipuuttua. Tuossa vuonna 2012 aloitettiin ajatuksella siirtyminen luomuun ja se nyt kesti hetken, mutta Jaana muistaa sen varmaan paremmin sen asian. No joo, oikeastaan luomuun lähdettiin aika kertarysäyksellä, eli sain houkuteltua, että Eero lähti luomukurssille, joka oli tietysti se pakollinen, että pystyy edes siirtämään tilaa luomuun ja saamaan luomusitoumusta. Ja ajatus oli, että se olisi sitten seuraavana keväänä tehty, kun hän sen kurssin kävi, mutta sitten tulikin semmoinen ajatus, että ei mitään tässä ruveta siirtämään, vaan kertaheitolla. Ja oli vaan sellainen tilanne, että meillä oli 10 tonnia edes tuolla apulantaa odottamassa jo valmiina ja sitten ruvettiin, oli sanoisinko aika hektinen kevät, kun ruvettiin metsästämään luomutuotantopanoksia ja hävittämään niitä ei-sallittuja tuotantopanoksia, mutta päästiin kyllä hyvin eroon ja itse asiassa oli aika hyvä siinä mielessä, että siinä samassa yhteydessä sitten kun niitä apulantoja hävitettiin, niin yksi osa niistä tosiaan myyjä otti takaisin, mutta yksi osa vaihdettiin yhden tavanomaisen viljelijän kanssa ja me saatiin semmoinen suoraan pakasta vedettävä rumpulajittelija, mikä on edelleenkin meillä luomussa yksi tosi tärkeä, että me saadaan rikkoja sieltä sitten joka vuosi myöskin seulottua pois joukosta. Ja sanoisin näin, että muuten se luomuun siirtyminen ehkä oli aika kivutonta siinä mielessä, että Eeron isä, joka oli viljellyt täällä jo aikaisemmin, niin hän oli kuitenkin esimerkiksi noudattanut luomuviljelykiertoja ja muuta, eli täällä ei ole koskaan ollut ongelmana esimerkiksi kasvitaudit, eli siinä mielessä oli ehkä semmoinen vähän helpompi tai pehmeämpi myös sitten se siirtyminen siihen luomutuotantoon. No se mikä tietysti on, että niin kuin Eero sanoi, että alun perin oli niin kuin oikeastaan pääasiassa viljoja ainoastaan, että ollaan tuotu sitten näiden vuosien varrella tähän monipuolisuutta myös näiden erikoiskasvien kautta ja myöskin sitten haettu vähän enemmän tukijalkaa sitten myös esimerkiksi täällä marjapuolella ja varhaisperunalla. Se mikä meillä on ehkä haaste on sitten se, että kun ollaan täällä merenrannalla, ollaan vanhaa merenpohjaa, niin täällä on aika haasteellista sitten ton maaperän kanssa, niin meidän täytyy aina noiden erikoiskasvien kanssa sitten aina miettiä siinä kierrossa, että meillä on semmoisilla lohkoilla ja pelloilla sitten viljelyksessä, missä meillä on myös sitten sitä kasteluvettä saatavilla, kun välttämättä keväisin ei sitä vettä kauheasti tule. Mutta se, mistä Eero aina sanoo, että on hyvä, että ei ole hävitetty kaikkia vanhoja työkaluja, eli paljon on modifioitu ja myöskin sitten muokattu tavallaan sit meidän tarpeisiin erilaista kalustoa ja sanottiin maltillisesti myös uudistettu ja vähän sitten myöskin suurennettu tavallaan sitä perässä kulkevaa, ettei tarvitsisi niin paljon sitten siellä pellolla talloa. Ja ehkä se suuri nyt on tässä, kun viime vuosina on pyritty pääsemään siitä
että aina kynnetään syksyllä ajatuksesta. Eli ollaan päästy niin kuin sitä maan muokkausta minimoimaan ja hakemaan sitä semmoista järkevää toimintatapaa. Ja, Sä osaat paremmin siitä no sanoa. joo, ja sitten aina periaatteessa joka vuosi investoidaan jollain tavalla kalustoon, että parannetaan kalustoa sitä muuten mitä rahkeita taitaa periksi. Ja niin, nyt on tänä vuonna muokkauskalusto vuoro ollut tänä vuonna ja joku vuosi rakennetaan viljasiiloja ja kuivuria korjataan ja huoletaan vähän ehdammaksi, mutta niin, joka vuosi jotain. Maltilla. Maltilla. Minimoidaan riskejä ja maksimoidaan hyötyä, jos niin voi ajatella.